Toimitusjohtajana tietysti hallitustyöskentely on hirveän tärkeää. Paljon on keskusteltu siitä, että myös se johtajuus sinne hallitusta päin on erittäin tärkeää, koska nehän toimii hallitus ja johto aina tietyllä tavalla jopa symbioosissa. Eli jos toinen ontuu, niin kumpikaan ei oikeastaan voi onnistua siinä kohtaa. Toimitusjohtajana tietysti hallitustyöskentelyn ymmärtäminen on ihan ratkaisevassa asemassa siinä, että kun se hetki tulee, että välttämättä asiat ei mene aina niin kuin suunnitellaan, niin johtajana pystyy todella auttamaan hallitusta onnistumaan sitten siinä omassa tehtävässä. Ja sitten taas vastavuoroisesti toistenpäin. Hallitushan määrittelee, mihin halutaan yhtiö viedä, ja toimitusjohtaja ja johtajien tehtävä on viedä se yhtiö siihen suuntaan. Parhaalla yhteistyöllähän sitä tulosta tehdään ja sillä ymmärtämisellä, että tämä osaamisen lisääminen ja ymmärtäminen on niin kuin puolin ja toisin äärimmäisen tärkeää, ja roolien merkitystä on sitä ei oikeastaan voi liikaa korostaa, että jokainen pelaaja pelaa omalla tontillaan ja joukkueenahan lopputulos tehdään sitten loppujen lopuksi, hyvin tärkeä koulutus, ja tämä koulutus, minkä itse olen käynyt, niin todella avaa silmiä ja lisää ymmärrystä siihen, vaikka oikeastaan hallitustyöskentelyssä itsekin olen ollut vuosikausia mukana, mutta koskaan ei tämä aika ole ainakaan mennyt täällä hukkaan, todella mielenkiintoinen ja avaava koulutus.